jätekassat kasvaa. Hukutaanko roskaan? Onks meil mahkui onnistuu? Nyt ois jo paras kiinnostuu. Sen sulle kertoo. Roskapirkot, totuudet laukoo. Roskapirkot. Nyt kierrätys kunniaan, jätehierarkiaa seurataan. Pikamuotia boikotoidaan, jätelajit oikein lajitellaan. Tiedostetaan, mitä ostetaan. Mietitään omaa kulutusta. Roskapoliisit, ota iisistä. Ei tultu sua laittaa raudois putkaan. Mut jätemäärät pienemmäks halutaan. Me tiedetään, me onnistutaan. Ku yhdessä tehdään, eikä lannistuta. Mieti ennen ku ostat mitä. Se paras keino jätteit on vähentää. Toimivat kamat kirppikselle. Siit iloo vielä toiselle. Risat kamat kierrätykseen. Uusiks tuotteiks ne pääsee. Jos se ei kelpaa enää muulle, vie poltettavaks jäteasemalle. Kun se joutuu kaatopaikalle, se vika-asema sun kamalle. Silloin siitä ei voi enää hyötyä. Sitä välttää eniten täytyy. Sen sulle kertoo. Roskapirkot, totuudet laukoo. Roskapirkot. Roskapoliisit, ota iisistä. Ei tultu sua laittaa raudois putkaan. Mut jätemäärät pienemmäks halutaan. Me tiedetään, me onnistutaan. Ku yhdessä tehdään, eikä lannistuta. Roskapoliisit.